jotenkin tuntuu siltä tällä hetkellä, että tämä ei ole loppu, vaan nyt me ollaan jossain siinä, että tästä alkaa jotain uudenlaista. Tämä itse asiassa ei enää ollut mun väitöskirjatutkimuksen sisältöä. Tämä on jo ehkä jatkotutkimusta, koska tästäkin kyllä kirjoitetaan tutkimusartikkeleita. Ja tässä myös jotenkin todentui semmoinen niin kuin ihan uudella tavalla myös, mitä se yhteistyö laajemmassa merkityksessä voi olla. Et me tehtiin yhteistyötä eri luonnon elementtien kanssa. Me tehtiin yhteistyötä taiteen ja tieteen välissä, mutta tällä kertaa Isiaksessa myös asuu nämä yhteisön jäsenet. Eli meillä oli Franklin yliopiston opiskelijat täällä mukana. Heitä oli yhteensä 15 plus opettaja. Ja he asuivat koko ajan meidän kanssa. He söivät joka päivä aamupalan meidän kanssa. He tulivat joogaamaan aamulla meidän kanssa. He söivät lounasta meidän kanssa. He osallistuivat kaikkiin 3 eri työpajaan. He söivät illallista meidän kanssa. Ja kaikki tämä teki jälleen kerran vähän niin kuin uuden tilanteen tähän meidän Isiakseen, uuden kerroksen. Koskaan aikaisemmin me ei olla sen yhteisön jäsenten kanssa oltu näin tiiviisti yhdessä. Ja on ihan käsittämätöntä, että viikon aikana tuntui, että rakkaus vain lisääntyi. Että kaikki meni niin hyvin. Ihmiset lähti silleen pois Isiaksesta eilen sanoen, että tämä on ollut niin kuin elämää mullistava kokemus. Että tämä on niin kuin, että he ovat ymmärtäneet jotain vielä enemmän, mitä taiteella on mahdollisuus tehdä tässä yhteiskunnassa. Koska taide on nimenomaan se, joka avaa niitä portteja semmoiseen niin kuin rationaalisen ajattelun ulkopuolella olevaan ajatteluun, että kun se tieto oikeasti tavoittaa meidän ihmisyyden ytimen, että missä me ollaan, mitä me ollaan tekemässä, ja myös, että meidän oikeasti on toimittava ja osattava toimia yhdessä. Että se on ihan vääjäämätön avain siihen kehitykseen, mitä ihmiskunta voi tehdä, on se yhdessä toimiminen. Meillä oli 3 eri työpajaa ja jokainen työpaja suunnitteli itsenäisesti työpajan kulun. Taide ja tiede limittyi niissä kaikissa todella valloittavalla tavalla.